Yahawah, Ylistetty, olkoon, Yahawah, bahasham, Yahawashi, bahasham, Rawchaa Qadash, tupakunnianosoitukset GMS-leirin apostoleille ja senioreille tämän totuuden opettamisesta. Shalom kaikille Israelin kansan toivotuille, valituille maailmanlaajuisesti. Tänään leirivideossa puhuin tästä High Priest Rawchaasta, joka näkyy tässä taustalla. Ja tässä sitten kanssa tässä videossa niin puhutaan myös tästä profeetta Eliasta uudelleen syntyneen, eli Abba Bivensistä, josta myös mainitsin tässä viime videossani. Joten tässä nyt aloin katsomaan tämmöstä videoa, sen nimi on Let Us Now Praise Famous Men. Sen on pistänyt GMS Info Doc Channel 12, joka siis on senioriapostoli Aramlab. Senioriapostoli on ollut pitkään tässä totuudessa. Ja hän näyttää tässä kuvia, niin ajattelin, että tässä on hyvä mahdollisuus myös itsekin tallentaa niitä tähän videolle ja näyttää myös suomenkieliselle yleisölle näitä miehiä, jotka Yahawashi pyhitti tekemään tätä kunniakasta ja kultaista työtä. Be join with us, when the time comes, so I'm happy about that. So I have here just a couple of pictures. This is Elder Abba Bivens, which our brothers know. He was the man that actually broke away from the commandment keepers and actually, was the one that started to go into the New Testament, because the commandment keepers, they were following Esau. They were following Amalek. They were following, their teachings. And he was the first man. They didn't deal with the New Testament because the small hats don't deal with the New Testament, and it's obvious for obvious reasons, because the New Testament deals with Yahawashi, the Redeemer of the nation of Israel, the Savior of the nation of Israel, and they know that they're not the Israelites, so they have to make up their own Savior, just like they made up their own religion, and used our book. So he was the first man that actually broke away and started going into the New Testament. He's the one that reared up these men that we know as elders. Let's go. Elikkä hän, joka on tässä punaisessa asussaan, on tämä High Priest Rawchaa, joka juuri menehtyi tässä eilen Babylonian tai Yhdysvaltojen aikaa. Ja tänä aamulla kun heräsin, niin näin tämän uutisen. Ja hänen vieressä on King Masha, joka on siis kuningas David uudelleen syntyneenä näinä aikoina, mutta hän menehtyi vuonna 1998 tai 1999, joka meni siis nukkumaan, ei menehtynyt, vaan meni nukkumaan. Ja sitten tässä on High Priest Rawchaa, hänen vieressään punaisessa asussaan. Ja nämä kaksi ovat siis Yahawah, bahasham, Yahawashin miehiä, eli Jumalan miehiä, aitoja Jumalan miehiä. Ja sanon sen näillä sanoilla, jotta voisit ymmärtää. Israel would have never known of these men as being elders had it not been for the beginning with the apostles and elder bishops of Great Millstone. Because the very first person that did put up a video that I can remember, if I'm wrong, they can correct me, was Elder Apostle Gabar, where he did a tribute, where he did put up a video, I believe it was of King Masha, and then he put one of High Priest Rawchaa, and I believe High Priest Shaikwab also. I'm not sure what's the word I'm looking for, and how he set him up, which one he set up first, but I believe it was King Masha he set up first, as a tribute, which pretty much, none of them other camps out there who these elders were elders and they actually knew them personally. None of them put up any videos of them as being elders, except for Great Millstone. Then after we put it up, I believe Comfy and them try to put something up on Elder Abba Bivens,
after, we had put these up, and then you had some sort of cocksucker that came on the comment where talking about that we never give honor to our, it's good that we give an honor to our elders because we never gave honor to our elders. You're a bold-faced liar, all right? So here you have High Priest Ariah, King Masha, very close. The men were very close, very good friends, and then you have High Priest Ariah's father, which is Elder High Priest Yahawah, Nämä kaikki on miehiä, joista puhuin tässä tämän päivän leiri videossa. Tässä on siis High Priest Yahawah, korkea ylipappi Yahawah, joka on tässä videossa punaiseen pukeutuneen High Priest Ariahan isä. Okei, ja nämä kolme, eli tässä oikealla mustaan pukeutuneessa King Masha, punaiseen pukeutunut High Priest Ariah ja sitten tämä High Priest Yahawah, niin nämä kolme miestä ovat olleet isossa roolissa siihen, että totuus leviää maan päällä. Joten nämä ovat kunniakkaita ja kuuluisia miehiä, kuten tämäkin videon titteli on Let us now praise famous men, että kehukaamme suuria tai suosittuja miehiä. Which is Elder High Priest Yahawah, these are all great men that we learned from, that we have give credit to Yahawah bahasham Yahawashi through the Holy Spirit, the Rawchaa Qadash, for the knowledge, the sound knowledge, the sound doctrine that we teach today, and it's, it was an honor meeting all three of these men, and they're good, because now they're at rest. They were all up in age. They all made it to their 80s. And one thing I did think about, as I was, after I hung up with Elder Apostle Tar, which I wanted to call him back, but I said, no, I'm not going to bother him with that, was I thought about, how the what's the word I'm looking for? So like I'm a little lost for words right now. The order in which each one of the apostles back then died, after Yahawashi went on the cross, and James, passed first, which Herod killed him. This is High Priest Ariah. We believe him to be James. He actually passed first before these other two men. Then the next man in line was Apostle Peter, and we believe that King Masha is Apostle Peter, and he passed second. And then the last man that passed and went into the spirit world was the Apostle John, and we believe High Priest Ariah to be Apostle John. So just a thought that I had in mind, that they went in this time, they went in the same order that they did back then. Just a thought that came to mind. Ja tämä taas todistaa ja tuo esille tämän uudelleen syntymisen, koska tämä High Priest Yahawah, hän oli James, apostoli James, 2000 vuotta sitten Yahawashin aikakaudella, ja King Masha, oikeanpuoleinen, mustaan pukeutunut, niin hän oli apostoli Pietari, Peter, ja sitten punaiseen pukeutunut High Priest Ariah, hän oli apostoli John tai Johannes, joka siis sai tämän ilmestyskirjan, sai nämä ilmestysvisiot ja teki tämän ilmestyskirjan. Ja sen vuoksi hän, kuten sanoin tämän päivän leirivideossa, niin hän tänä päivänä tulkitsi ja toi niitä tarkoituksia ilmestyskirjasta, koska ilmestyskirja on todella haastavasti kirjoitettu kirja. Siinä on paljon symboliikkaa ja koodikieltä. Ja tämä High Priest Ariah, hän ratkaisi ja selvensi niitä koodikirjoituksia
ja selvensi ne. Tai selvensi ison osan niistä. You know, and he passed second, and then the last man that passed and went into the spirit world was the Apostle John, and we believe High Priest Ariah to be Apostle John. So, you know, just a thought that I had in mind that they went in this world, in this time, they went in the same order that they did back then. You know, just a thought that came to my mind. And actually, later on after, I thought about Elder Albert Bivens, which he passed before all of them. So it was kind of heavy, just the way that it happened. He passed first. Ja siis tässä tämä Abba Bivens, Elder Abba Bivens, joka siis on Johannes Kastaja uudelleen syntyneenä näinä aikoina. Ja tämä Malakian kirja, luku 3:21 alaspäin, niin puhuu siitä. Koska siis englanninkielisessä versiossa se on Malakian 4. kirja, luku 5. Malakian kirja, luku 4 jae 5. Mutta suomenkielisessä versiossa, ainakin siinä 92 kirkkoraamatussa, se on pistetty vaan 3 lukuun ja siitä se on sitten jae 21 muistaakseni, jossa puhutaan Eliasta, profeetta Eliasta. Niin tämä on se Johannes Kastaja. Se on sama sielu uudelleen syntyneenä. Ensiksi Elia, sitten Johannes Kastaja ja sitten näinä aikoina, koska hän vaikutti 60- ja 70-luvuilla, niin tämä Abba Bivens, joka siis on äärimmäisen tärkeä mies myös tässä Israel-totuudessa ja sen ulos pääsemisessä. Jatketaan vielä hetki. Then, you know, High Priest Yahawashi, then King Masha, then High Priest Ariah. All right, so enough of that. I just want to get a couple of precepts. I'm going to read this here, Jeremiah. Okei, no tää video sitten saa myös olla tässä. Eli tässä vaan pikkasen kuvia nimien rinnalle, joista tänään mainitsin tämän päivän leirissä, ja joka on todellakin ajankohtainen aihe. Ja tässä nyt myös kuvia sen rinnalle. Ja oikeastaan ennen kuin päätetään videon, niin katsotaan vielä, koska halusin itse pistää omaan kanavaani tämän videon, jossa tämä eli halusin pistää omaan kanavaani tämän videon, jossa tämä Elder High Priest Ariah, joka tässä on violettiin pukeutuneena keskellä, jossa hän puhuu kadulla, halusin pistää tämän omaan kanavaani, mutta nyt koska tämä video syntyi, niin käytän tämän mahdollisuuden, että näytän tässä videossa niin hänen läsnäoloaan. Ja tässä pitäisi joka ikiselle katsojalle kanavoitua hänen vahva presenssinsä, hänen vahva läsnäolonsa. Tämä on, jos pitäisi arvata, niin 70-luvun lopulta tai 80-luvulta New Yorkissa. Ja hänen nimensä Ariah tarkoittaa leijonaa. Ja tässä on leijonallinen ruhtinaallisuus hänen olemassaolossaan. The Bible is the book that's going to destroy your world. Because the Bible is the book of the Israelites. Exodus 4:22. And thou shalt say unto Pharaoh and Moses, go and say to the Egyptian king, Pharaoh, thus saith the Lord, Israel is my son. Thus saith the Lord, Israel is my son. Even my firstborn. Even my firstborn. What do we mean by my firstborn? Above all nations that are upon the face of this earth. Give me Deuteronomy 7, 6, and 7. I'm going to let him read for a while, Mike. This is Deuteronomy 7 and 6 and 7. For thou art an holy people unto the Lord thy God. Not all nations on this earth, but Israel is the holy people. The Israelites are the holy people. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself. It said the Lord thy God has chosen Israel to be a special people unto himself. What does unto himself mean?
nation is the people of God. Only the Israelites are the people of God. Read it again. For thou art an holy people unto the Lord thy God. For Israel is a holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself. The Lord thy God hath chosen Israel to be a special people unto himself. Above, what do above mean? Because you're some dumb people. You don't even know how to read. You don't even know common language. Simple language. This is simple English. And you don't... Ja näihin High Priest Arian sanoihin on hyvä päättää tämä video. Ylistetty olkoon Yahawah bahasham, Yahawashi, bahasham, Rawchaa Qadash. Shalom.